jälkeen nyt kohta bussi tulee hakemaan tuonne lentokentälle. Mä ainakin jäädyn. Nyt ollaan lentokentällä kyllä sisällä. Huomaankin, että tuossa on tuo taulu. Yes. Sitten vaan lentokoneeseen. Kroatiassa. Nyt ollaan merellä. Tässä on vähän kaikkea tämmösiä kauppoja ja ruokapaikkoja. Ja käytiin syömässä, kun mä menin pizzaa. Nyt me mennään sitten taloon takaisin. Tosi vanha meresu. Mercedes-Benz. Siis täällä on hirveesti kaikkea semmosia kissoja ja koiria, ketkä niinku sellai villii, sellai villii eläimiä ja sellai riehuu ympäri täällä kaupunkeja ja sellai aika tyhmä. Sitten jotkut kissatkin nähtiin kaupalla, niin ihan sairaan laajoja semmosia. Ei näyttänyt kivalta. Yes. Melkein jokaisessa tämmöisessä niinku talon pihassa on tämmönen jonkunlainen puutarha. Se niinku viljellään kaikkea semmosia. Niin kuin tässäkin. Tuollakin jotain viinirypäällä. Onkohan tässä joku umpikuja nyt? Tosta päätös varmaan päästä toiselle talolle. Mennäänpä siitä läpi. Kato, mennään tästä ja sitten pääsee tuohon.